Päivisin mä olen tavallinen tyttö ja tavallinen elämä. Mutta musta on yksi asia, jota kukaan ei vielä tiedä. Mulla on salaisuus. Koulupäivä on, mä sinne meen vaikutukseen, mitä mä hänen teen. Hän katsoo mua, mä katson pois, mut kenellä mahdollisuus ois. Hän saa mut pyörimään, mieleeni lentämään. Jos olisi ongelma, alkaisin ne toimimaan. Mielekäs, ihmeellinen, luonnollinen, et sä voi voittaa. Mielekäs ei ole asia, se todellaan maailmaa. Alusta lähtien mä haaveilen, että uudestaan hänen puheen kuulen. Tuntuu vahvalta, kun hänet näen. Oi kukahan vois mua ymmärtää, vaan hän ei tiedä tästä rakkautta kasvavaa. Kuitenkin palataan kotimme pelastamaan.